Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt ollaankin hypätty jo huhtikuun puolelle ja pilkkikausi itessä ollaan saatu päätökseen, niin pilkkikauden päätösvideo nyt tulee tälleen vähän jo melkein myöhässä, mutta toivottavasti se ei haittaa, että nyt on loppukauden viimeiset monet reissut meni ihan kokonaan ilman kameraa ja sitten joistakin reissuista on vielä vähän satunnaisia pätkiä ja sitten täältä helmikuun puolelta on sitten sellainen kokonainen päivä, niin ajattelin tehdä silleen, että se ja plus sitten sellaisia, että jos mitään noita hyviä näyttämisarvoisia klippejä vielä saan sieltä poimineen, niin laitetaan nekin sitten sinne talteen näkyville. Niin tässä on tosissaan, se ei ole vaan niin jaksanut silleen syventyä nyt tuo isän menetyksen jälkeen ja sit ihan vielä kaiken lisäksi niin tässä sitten yksi työpäivä niin sattui pikkuhaaveri leipomoautoa pakatessa ja vähän se onnistui murtamaan tuota omaa varvasta, niin sitten oli muutenkin vähän sellaista nilkuttelua, että halus pitää sen nyt nuo tietyt pilkkireissut silleen, että mahdollisimman ettei yhtään stressaa mitään videotekemistä tai sitä saalin saamista tai mitään sellaista. Näitä varten, niin etteköhän työ. Onneksi ainakin suuri osa tuli ihan hyvin ymmärtämään tämän tilanteen, että miksi näin, mutta minä tuossa kattelin läpi vähän se, ajattelin niistä mitä me tiedän, että ei ole välttämättä tallella, niin voi katsoa tälleen vähän sen läpi. Yksi talven erikoisuus on se, että tuli tuo karvapäälle kilonen siika yhdellä reissulla. Siitä minulla ehkä saattaa olla video, se klippi tallella, no ihan 100 varma. Jos on, niin senkin minä laitan. Ja oli tosissaan niin silläkin päivällä, että oli kokonaissaalis oli kyllä hyvä, mutta se oli vähän sellainen hassu reissu taas silleen, että minä olen nyt todennut, että aina kun minä lähden silleen, esimerkiksi Senon kanssa, jos on poika mukana, niin vaikka minulla on kamera mukana, niin minä en silloin osaa käyttää sitä, ja vaikka minulla on se päällä, niin minä en silloin puhu mitään. Se on vähän tällaista, minulla on vielä edelleen totuttelua, että enemmän vähän noissa sitten, kun yksinään käy pilkillä, niin hoituu helpommin. Sitten on myös näitä muita hyviä saalisreissuja, ja valitettavasti ei tainnut tosissaan tässä parhaimmalla saaliskeikalla niin ei ollut kameraa ollenkaan mukana. Tähän talveen muutenkin niin huomioimisen arvosta se, että näitä 3, 6 ja 40 sentin väliin istuvia ahvenia on tullut tänä talvena tosi paljon verrattuna viime talveekin. Ja nyt tosissaan niin niitä, mitkä me on laskenut takaisin, niin niitäkin kiloluokan ahveniakin on tullut se, niin että jos viime kausi päättyi siihen, että sain sen ensimmäisen kilon pilkkiahvenen, niin minulla on nyt tähän talveen taisi nyt niitä takaisin laskettavia olla 5 kappaletta. Siinä just suhteessa niin tämä talvi, että voi olla siitä nyt, että tosissaan kun lunta oli niin paljon vähemmän jäällä tänä talvena, että oli vaan aktiivisemmin liikkeessä ja oli isotkin körmyt nälkäisiä hyvin. Niin. No, ei noista reissusta enempää, että katsotaan mitä niitä yksittäisiä klippejä minä saan sen yhden ehjän kokonaisen päivän lisäksi lisättyä sinne. Et nyt tässä on sitten muuten niin on tosissaan niin pilkkivarusteet, kesän säilöö ja sitten otetaankin päinvastoin niin ruvetaan laittamaan kesäkamppeita kuntoon. No, tosissaan niin tuolla onkin, hypätään tuonne toiselle puolelle, siellä on työmaa. Täällä nyt tosissaan odottaa pikku kömmähys tuohon viime syksyn lopetukseen. Kerkesikin tulla tuo talvi päälle ja pitää kunnolla hoitaa tää kajakki ensin, että purkaa kaikki nuo varusteet pois vielä ja pistää pukeille ja pestä kunnolla ja laittaa, voisi ihan hyvin kun vielä löytyy, niin laittaa uudestaan UV-suojaavaa sitä kerrosta päälle siihen, niin pysyy hyvässä käyttökondiksessa. Ja minulla on
tähän näin myös, minä ootan, että minä saan ne, mutta kävi tällainen pikku haaveri näiden istumeklipsien kanssa, että nämä soljet ei jostain syystä kestänyt, niin minä olen nyt löytänyt näille tuon korvaavan vaihtoehon, niin tuo pikku huoltojuttu ja sitten tulee se iikelaita varten, niin tulee sitten tietenkin se anturin asentaminen, että tässä olisi tietenkin tämä kiskokohta, mihin sitä voisi suunnitella, mutta sitten myös houkuttaa tämä tasainen läntti tässä näin, että jos tuohon saisi jotenkin kehitelleen sitä sitten, niin sitten se olisi vielä tuossa sopivasti paremmin käden ulottuvilla se kääntövarsi sillä anturille. Niin. Ja no sitten täältä kuistipommista niin muutenkin on siivottavaa, niin pitää tietenkin laittaa nämä pilkkiahkiot ja kairat ja sukset ja nämä on vielä laittamatta talteen. Enköhän me nyt ole tässä ihan tarpeeksi höpötellyt tähän alkuun, niin minä jatkan näiden tavaroiden laittamista ja työ pääsette sillä aikaa katsomaan vielä, mitä näytettävää minulla on tästä loppupilkkikauelta, minkä kerkesin käymään. Ja ei mitään, kiitos kaikille ja ketkä olette tykännyt videoista ja seurata ja uusillekin katsojille, että jos yhtään kiinnostaa ja kesäksi on tosissaan tarkoitus taas laittaa noista kajakilla vesillä liikkumista videoon, niin laittakaa ihmeessä kanavalle tykkäys ja pistäkää seurantaa, niin tulee sitten muistutukset uusista videoista. Ei muuta kuin seuraavaa kertaa. Nyt otti hyvää kalaa. Nää pääs irti. Mikä perhana! Sieltä jysähti simpeleen villisiika. Tää sen verran. Nyt luotan, että napataan tää sellainen lipevä kaveri. Siikahan se siellä. Hän on limainen.
No. Sieltä. Mistä siellä oikein tulit? Toi iso. Hittakaa ärsyttää. Ihan täysin suneessa seurasin muita juttuja, niin olisi ollut taas sellainen 3-4 ihan. Hyökkäys päällä. Niin. Oi, vitsi. Vitsi miten huonolla hetkellä voipi. No. Mitä nää tekee? Lyö nyt. Tärppäs. Sieltä otti kiinni. Hyvä. Nää kyllä, nyt on näillä sellainen moodi päälle, että nää jos vaan ottaa kiinni, niin ei tarvii miettiä, että tämänkin saisi lyödä aika kovasti tuohon jääkanteen vasten, jos haluaisi, että tuo pääsee vappaaksi. Sieltä. Vähän se piti härrätä, mutta tulihan se. No niin, nyt alkoi syönti.
Joo, sellaista. Katsotaan. Tänään on nyt meillä vähän tällainen mykkäversio kalavideosta. En tiedä, onko kippeeksi tulossa vai mikä on, mutta nyt ei ole kyllä sanoa ollut niin paljon. No niin. Oho, nyt tulee. Tärppäs. Oi vitsi. Tule uudestaan. Nyt otti. Hyvä aloitus. Ei, se veti minun jiki pois. Äkkiä toinen pilkki. Räpäs jiki. Jiki jäi suuhun ahvenelle. Nyt se on tuolla. Ei vitsi, se toinen ahven kerkes mennä. Voi olla minunkin vika tuo. Liian kovakouraisesti kävin nyhtämään häneltä sitä suusta. Sitä koukku läks nopea irti, mutta muuten hyvä, että jiki jäi matkan varrelle. Ja sinne ei kerännyt pitkään hetkeä mennä. Just kerkesi tuo saavi täyttämään tuosta. Kajakin kertanen nyt hävisi tuosta, niin otetaan tuolta ahvenelta nirri pois ja pelastetaan tuo jiki tuolta. On hyvä. Hyvä on aloituskala. Siitä kituiset auki. Sellainen. Oikein nätti. Just täydellinen ruoka. En tiedä miten kameraa näyttää, mutta tuossa paikansi. Tuossa on ensimmäisenä se on niin pohjavaste, sitä me en erota, mutta siinä on yksi pienempi tulos eessä. Tuossa on yksi ihan jättimäinen. Mikäköhän tuo? Tuo saattaa olla, että joko kiloluokan ahven tai sit siinä on. Hetkinen, voisiko tuossa olla 2 itse asiassa päällekkäin? Saattaa olla, mutta joka tapauksessa ihan hyvännäköisiä kaloja on lähiympäristössä. Kairailemaan ei kannata lähteä, niiden perään ne väistää. Oho, mikäs sieltä tulee? Sieltä naukas kiinni. Liikkupas se kouvaa. Oikon nätti. Jännä, kun pyyhkäs hirveellä vauhin lohi ja sitten oli silleen, että hetkinen, että mikäs tuo on, ja kääntyi ympäri. Oli jännän näköinen. Ajoksi sit jotakin muuta kallaa? Sinne tuli tuollainen pienempi. Kyllä mä tästäkin jo pilkkipäivän saadaan aikaa. 2 hyvää kallaa alla. Oho, nyt tulee iso. Nyt tulee iso katsomaan. Ei, hylkäs. Nyt tulee joku. Vitsiko oli kovaa tärppi. Ei lyö uudestaan. Lyökö? Vitsika oli iso. Nyt se otti. Hyvä. Äkki alas. No, mehän nyt. Siinä kävi se yksi ihan julmettu iso vielä ennessä tuota. Siinä niitä on. Nää on vissiin vähän pienempiä. Käytetään. Se oli se yksi. Yksi oli ihan piru iso. Oho, nyt tulee. Lyö. Tuli ihan samperi kouva, mutta ei lyö kiinni. Ei hylkäs. Kelasi toista. Perhanako tuo tuli kouvaa. Putetaan toisen näköinen jiki alas. Se meni joku ihan valtava taas jääkannen alta sujahti. Huhhuh. Noniin. Ei jäänyt kiinni. Nyt tulee. Tyrskätä kiinni. Ei. Vitsikö nää nyt hylkii paljon?
Pitäis löytää se jikimiehen, että vaan haluaa lyödä kiinni. Tässä välissä tältä nää taju pois ja pistetään se vaan hetkeksi verestymään. Tuli taas joku. Ei! Ei vitsi! Ei niin ei! Hirmu hyviä. Siinä on se iso. Tämppää nyt. Nyt te otti. Tääkin on hyvä. Herran Jumala! Minkä kokoinen tää on? Äkkiä nyt koukku pois. Nyt taisi tulla enkka-ahven. Niin mä varustin mittalaavan valmiiksi tuohon. Tää on ihan hirveä mittainen. Tää on 43,5. Ihan hirveän mittainen. Takaisin sankoon. Me yritän tehdä tämän mahdollisimman lyhyissä ryppäissä. Huhhuh. Ei samperi. Simpa mahti enkka. Mä otin nopea vaan mitaa siitä. Täällä on niin kovaa tää pakkanen, että pakko laskea äkkiä takaisin tää ahven. Ja siinä on niin hieno yksilö, että siellä näkyy. Sinne menee alas. Yes. Ai että mikä mamma. Se oli hieno kala. Yes. Sitten tulos joku. Tuo pienempi kiinni. No niin. Täällä mulla on ruokapaussi menossa, niin sillä välillä kun söin, niin hirveällä vauhdilla tulikin ahven paikan päälle, niin saatiin 1 ruokakalaa lisää. Ja sitten viisaana taas kamera takas päälle, tuli toinen. Minulla on valitettavan paljon tänään tällaisia ylimääräisiä ongelmia, kun nyt on kamera sammuilee. On vissiin liian kylmä ja ei pysy tuo akkupankki perässä, se ei anna tarpeeksi virtaa sille. Tässä kävi sellainen, että minulla mie joi kahvia, niin hauki lyllertelikin ja kerkesi lyömään kiinni. Mie sitten kerkesin vettää sen silleen ylös, että hauki oli jo, pää oli jo avannosta pois, niin sit kävi nipsis napsis ja hauki tippu putkeen ja me yritin saada sitä ottaneen kiinni, niin eihän se onnistunut. Limakurkku. Nyt se tulee kala. Ottaako kiinni? Lyö. Niin se pyörii. Ei se hylkäs. Ei vielä. Nyt tulee toinen. Nyt otti. Ei jäänyt kiinni. Oi vitsi. Tulipas. Mikäs kala tuo on? Nyt tähän alkoi ralli. En käykään. Ei isompi, ei tuu. Isompi jäi sinne, mutta on tääkin hyvä. Vitsiläinen. Äkkiä tuonne. Sinne pyörii. Tulkaa. Ai siellä oli jo noussut 1. Ei. Vitsi. Lyökää nyt. Vitsi mitä kaloja. Nythän tästä alkoikin. Mulla oli nyt on se siellä. Tää on pieni. Mut on ruoka-ahven silti.
Onneksi tääkin kelpaa. Mulla ei oo nyt, minun luottopeli ei oo alhaalla, mutta tähän ilmestyikin hyvä parvi. Siinä oli se yksi ihan julmetu iso. Harmi, mihinkähän se oikein meni. Nyt se nousee joku ylös. Tää on hyvä. Oi mikä lyönti. Ja hirveitä. No niin, nyt taitaa pysyä tääkin päällä. En oo ainakaan kuullut, että olisi mennyt nauha poikki. Joo, ei käytykään vielä tuota solmimaan tai tekemään uutta lukkoa paikalleen jikiä. Siitä ensimmäinen. Keskikoko on kyllä aika mieletön. Mitkä näistä nyt oli? Eikö onhan tää? Tää vaan jökötti. Siitä ja tämä. Sinä olit vielä. Noin. Sieltä joku oksens vähän se. Onko sitä kuoretta vai mitä tää on? Sieltä otti ahven kiinni. Hyvä ahven onkin. Mennään siellä sinne. Vähän näkee, että se sellainen aktiivinen aika on mennyt, että se joutuu hirveästi narraamaan. Toki kyllä tuli kyllä sille ihan hyvin siihen paikan päälle, mutta hirmu paljon sai narrata sitä, että se lopulta niin löi kiinni. Ei mitään, minä kopsuttelen tuon ahvenen tuosta kohta, niin jatketaan. Siellä tulos väliveessä. Tulee tänne päin. Siinä on hyviä kaloja. Kohta tulee ahvenia. Nyt tulee joku useampi. Sieltä otti. Ei jäänyt. Tuleeko perästä? Sieltä otti. Ei ollut tääkään se jätti. Onneksi otin heti noita ahvenia pois tuosta. Tulikin noin nopea. Siinä mennään. Sieltä tulee joku. Sieltä. Nyt on hyvä. Tuosta. Äkkiä se saaviin ja missään vaan. Oliko siinä sitten rypäs niitä kaloja, kun monta tuota... Kato, roiskii vettä tänne. Siinä olikin varmaan vaan isompi rypäs niitä, kun mulla teki ihan varmaa, että siinä väliveessä olisi mennyt yksi sellainen isompi. Tarjotaan noille vielä. Tulee. Tärppäsehän kiinni. Tuo on muuten hyvän kokoinen. Otti. Hyvä on. Ahvena tuoki. Noin. Katsotaan täältä noita ahvenia vähän. Tajut kankaalle. Tää oli yksi.
Noin, ja mikäs näistä se kolmas? Tämä. Noin. Siitä. Nopsaa tuli muutama kappale lisää. No niin, nyt ollaan saatu pilkkipäivä pakettiin ja tässä on siinä on sellainen kelpo saavillinen ruoka-ahventa, että nyt en jaksa käydä tässä näin levittämään niitä. Sen verran jäähä päässyt, vaikka minulla olikin tuo sanko mukana ja missä on vettä välillä, mutta kehannut tuon kuljetuksen ajaksi. Kun ei saanut tuota ämpäriä pysymään mitenkään viisaasti, niin oli pakko ottaa noita vesiä pois, niin jäähän nuo heti menee, kun täällä on niin kova pakkaspäivä ja viima tänään, niin ei mitään. Päivä oli lopulta tosi hieno, että ei ollut vielä kalaa ainakaan kylmän takia yhtään passivoitunut. Vähän on liikkunut kyllä, mutta ja sitten tietenkin se enkka pamahtikin vielä tänään, niin en kyllä oottanut tälle päivälle, että jysähtäisi 4-3 puolikas ahve, mutta kelpaa totta kai, että onneksi oli saavi mukana, niin ei joutunut tappamaan sitä vaan sen takia, että menee silmät jäähän ja niin edelleen, niin ei mitään. Kiitos kaikille ja taas oikein miellyttävä reissu alla, niin ei muuta kuin palataan seuraavaan. Kiitos ja moi moi!